Terveisiä vaan täältä majapaikasta. On niinku taas pakko avautua, kun tänään on tuonne avautumisen päivä, että nyt taas pumpulia niihin pienokaisten korviin, koska taas tulee ruma sana. Että mitä helvettiä ihmisten päästä liikkuu, että ne ottaa tämmösiä lilliputtisänkyjä ihmisille. Niinku oikeesti, että mulla tulee niinku jalat ulos täältä sängystä. Ei tässä on niinku minkään valtakunnan järkeä tässä touhussa. Ja sitten toinen, mikä on nimittäin ollut varmaan ainakin 70% hotellihuoneita. Yhteinen makkaratyyny. Ai että tämä on hieno. Tämä on niin kiva, kun toinen haluaisi nukkua esimerkiksi korkealla tyynyllä, niin eikä kun nyt on yhteinen makkaratyyny. Kun täällä Euroopassa, siis tuolla Pohjolassa, niin näitä myydään niin tämmöisiksi halityynyiksi, niin kuin näin. Sä voit niin tällain nukkua näin. Ei, kato tuota, niin täällä Espanjassa niin yhteinen makkaratyyny. Sitä on kiva repiä toisen päin ja vääntää ja kääntää kaksin kerroin. Me lähdetään kohta etsiä ruokaa. Tää ei varmaan ollut ainut avautuminen taas tänä iltana, mutta niin kuin mä en vain voi. Ja sit toinen oli tämmönen. Tämmönen. Varoin nyt kohti, niin. Hajoaa koko sänky. Mun täytyy sanoa, että tässä ei ainakaan ihan hirveästi vaakavampaa vedetä, koska tää nimittää hajoaa tää koko sänky. Mutta että niinku tämmöstä. Eläkä muru mutrustele naamaa ollenkaan. Mut niin, mutta me lähdetään kohta syömään ja mulla on jo Jorma otassa. Pistän lasit päähän, niin näkee taas uusia ihania asioita espanjalaisista majapaikoista. Hei.